kampa siihen mukaan, niin ne... Jos se kampa on hankala, niin älä. Ei. Mä pystyn tähän. Ensin takaa. Vittu. Tää on nyt hyvä tekniikka. Pannaritekniikka. Ai sä teet se. Jep. En ois. Haluatko laittaa mun tukan kiinni? No mä melkein laitan sekin. Katsotaan minkä... Niitä tulee varmaan aika irstaan näköiset, kun niitä leikkaa vaan toi. Otat ihan silleen kireelle ja leikkaat siitä. Niitä tulee varmaan aika irstaan. Noniin. Pidä siitä. Ota alle käsi pois. Joo joo. Ei helvetin perkele. Sinne meni. Mä en tiedä missä vaiheessa pitäis rupea kyrstä. Vittu mitä tylsät sakset. Tää varmaan vittu vähän irstaa. Oikeesti. Pitäisikö sulla hakea paremmat sakset? Mä vien sun puutterit tonne. Lähde vapaaksi. No,